No, hyvät odotukset totta kai, että viime vuosi Peten kaverina ja nyt sitten päävastuuseen ja mukava päästä haastamaan vähän muita seuroja ja muita joukkuetta ja katsomaan, että mihin me sitten oikeasti kuulutaan tässä sarjassa. Niin kuten mainitsit, Petri Karjalaisen kakkosvalmentajana oli tuossa peli tuossa viime kaudella. Minkälaista oppia Peteltä sait? No totta kai kaikilta valmentajilta tulee jotain oppia ja ehkä se Peten intohimo siihen päivittäiseen työhön ja voittamiseen niin on yksi semmoinen, mikä varmasti jää taskuun siitä. Ja mikä on teidän kauden tavoite? No joukkue asettaa tänään oman tavoitteensa, mutta kyllähän meillä valmennuksella niin on totta kai luoda semmoinen toimintaympäristö, että meiltä pelaajia eteenpäin menee. Että joukkueen profiili on kuitenkin nuori ja paljon semmoisia pelaajia, jotka vielä tulee pelaamaan parhaan kautensa. Että paras kausi on vielä edessä päin ja koitetaan auttaa niitä siinä. Kiitoksia. No Ville-Matti, käsittääkseni sinulla on nyt alkamassa ensimmäinen kausi kapteenina aikuisten sarjoissa. Minkälainen haaste tämä on kokeneelle pelimiehelle? No viikonloppuna kävin just kokeilemaan Keinäsen Jani saappaita, ne aika hyvin itse asiassa mahtunut. Niin tosi iso haaste, ura hieno juttu, mutta ei se vielä mitään meinaa, että on nimetty, vaan nyt pitää sitten tehdäkin jotain siellä jäällä ja pelata hyvä kausi. Tuliko Jani Keinäseltä pelittojen entiseltä kapteenilta tätä vinkkiä tähän haastavaan tehtävään? Ei se sano, tai itse asiassa ollaan paljon yhteyksissä, mutta sitten kun ongelmia alkaa tulemaan, niin sitten vasta alkaa vihjailemaan. Kyllä, kyllä. Millainen joukkue sinun mielestä pelitoilla on nyt jalkeilla? No jos tämän näköinen kaveri on kapteeni, niin nuori ja nälkäinen.